Mitä me tehdään täällä? En tiedä, mut heipä hei. Heipä hei. Täällä on kylmä ja täällä tuulee. Tää on talvi. Tervetuloa kanavalle, videolle. Löysimme itsemme Paimiosta. Kyllä. Rata, missä me tykätään käydä tosi paljon. Joo, tää on mukavan monipuolinen. On niittyä ja mettää ja on eri suuntaan meneviä heittoja. Niin. Täällä oli alun perin toi niittyleiska ja sit ilmeisesti tänne tuli toi multigolf, jos sen on väärässä. Joo. Ja viimeisenä päivitettiin sit kokonaiseksi vielä tonne mettään 9 väylää. Kyllä. Eli on tosi monipuolinen ja mun henkilökohtaisesta mielestä, mitä nyt kukaan ei välttämättä kysy, mutta sanonpa silti, että siis ehdottomasti Lounais-Suomen monipuolisimpia ratoja. Täällä saa oikeasti treenata tosi monenlaista heittoa. On niin kuin hidasta heittoa alamäkeen, kovaa heittoa alamäkeen, sitten on, niin kuin, on foret ja backerit ja pitkää ja lyhyttä. Niin. Tää on ja tosi rollerit jopa. Ja rollerit tuossa niityllä, kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Tosi monipuolinen meistä. Hei, tehdäänkö tämmöinen pikku juttu? Meillä on tosiaankin Paimio 18, AA-luokitus ja sitten on multigolfi. Mikä hän luokitukseltaan? Hänellä ei ole luokitusta. Hän ei ole luokiteltu. Hän ei ole luokiteltu. Luokaton. Luokaton, niin kuin meidän heitotkin. Mutta aloitetaanko siitä, että tehdään NS-holarihaaste multigolfilla? Saadaan pikku lämpö tuohon normaali radalle sitten. Että. Se voisi tehdä ihan hyvä. -10. -10 holareilla. Joo. Okay. Niin siis pelataan ratatietty -10 myöskin. Joo. Ei mitään, lähdetään multigolfiin. Let's go. Tässä voi mennä ikä ja terveys, jos me tämän koko tien hetä. Petkele pääsee heti töihin. Joo. Kyllä se täältä lähtis, mutta toi on vähän jäässä jo toi tiipaikka. Ja tää multigolfihan on tämmönen, koska tätä ei ole ehkä tarkoitettukaan pelattavaksi niin paljon talvella. Mutta toi Paimio on 18, niin siellähän on joka tiillä siellä on pressut. Toivottavasti ne on vielä paikallaan, että näissä voidaan aina ottaa pois. Ja muistakaa laittaa ne myös takaisin käytön jälkeen. Laittakaa ne pressut takaisin. Mutta me pelataan nyt, onneksi meillä on nastakengät. On. Ja isot tumput. Kyllä. Ja Pyrtsillä on tommoset niinku talvikengät ja mä taas sit harjoitan tämmösiä lyhytvartisia nastakenkiä, mutta mulla on tämmöset lumihuput. Suosittelen. Terveisiä kotiin, kiitoksia. Tämä oli erittäin hieno joululahja viime vuodelta. Niin pystyy pelaamaan näillä lyhytvartisilla kengillä, mutta ei mene lunta silti. Mahtava lakkeeseen. Juttu. Näyttää hyvältä. Lähdetään kokeilemaan. Ensimmäinen väylä on 532 metriä. Par 2. Vai onko se 52 metriä? Se voi olla vai joku 45 metriä? Sillä ei varmaan ole suurta merkitystä. Se on 48 metriä. No niin, just ne. Se on tossa noin. Joo. Pitäisikö meidän koittaa semmoista, että kun tässä on näitä pieniä kuusia näillä väylillä, niin me koittaisiin pelata vähän niiden mukaan, että me ei mennä mitään tyhmähysseä, jos se on aina mahdollista. Niin, koska sitten kun ne kuuset on isommat, niin sitten se on joo. Siitä ei kuitenkaan pääse. Niin koitetaan mennä vähän tätä niin kuin väylän myötä, mitä tässä on. Tehdään niin, tehdään niin. Koitetaan nyt heittää muutamia heittoja ja katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Saadaanko teille hienoja heittoja sinne myös? Ei tarvii laskea heittoja, koska lasketaan vaan holareita. No niin, tietenkin, tietenkin. Ok. No niin, ykkösväylä, 48 metriä. Joku sanoi, että näitä vanhoja kiekkoja kannattaa heittää pakkasella. Juu. Juu. Kohta se nähdään. Tai tai. Se tekee sen, mitä sen pitää tehdä. Eli se kääntää. Se oli ihan hyvä. Ja on pare. Onko se heti sisällä? Melkein. No ihan hyvä linja oli kyllä. Joo. Tai tai. Oi oi, se tekee sama. Tai tai. Mä osaan heittää näköjään tommosia oikeille kääntäviä putterille. Näköjään. Otetaan pari zone. Ei huono. No, vähän lisää voimaa. Se on vähän parempi. No ei se kyllä holari ole lähelläkään. Kyllä sä hyvin Pyrtsi heität 42 metriä noita sun zoneja. Kiitos, kiitos. Hyvä. Nyt. Siinä on. Älä viitti! Yläpanta. Aina laiteosuma on hyvä. Vähän pidempi. Ja nyt vähän tarvii saada ruutia lisää. Skipillä. Skipillä. Okei. Kato, ei se huono ollut. No parempi. Pomppaa vähän. No elkein laiteosuma. Siitä edestä.
Onko mä menen nyt sit fireihin. 48 metrin väylä, firejä. Kyllä, no, kyllä. Niin. Kyllä, kyllä. Saa suorittaa. Mä näytän sulle. Sitä mä pelkäänkin. Okei. Okay. Se on vähän suora. Heitit satasen heito. Se on, kun on treenannut niin hirveästi noita skippiheittoja, niin ei se ole helppoa. No siitä. Vähän pitkä. Ei. Kato, se kojottikin lentää aika hyvin forella kuitenkin. Se lentää. Mä tykkään siitä hirveästi, siis hysse-flippeihin. Niin, joo. Nythän paimiossa on ihan mukavaa olla heittämässä, kun ei niitytkään ole mitenkään märkiä. Posket rupeaa kohmettumaan vaan. Et. Kyllä. Muistakaa tämmöiset tuubihuivit sun muut, mutta älkää laittako ensin kauheeta lastia huulirasvaa ja sitten sitä tuubihuivia, kun sit se ei toimi. Täällä me ollaan keräilemässä. Täällähän näitä on. Yksi laiteosuma. Tässä huomaa, että jos ei joka tiillä ole harjaa koko ajan talvella, niin eihän niitä silloin ei vaan pysty pitämään puhtaana. Mutta plussat siitä, että tuolla pääradalla on ne pressut, se kyllä helpottaa. Yrtsi, osuiks mä sua jo nyt leukaan? Ei, kato, kun täältä tulee haikala. Okei. Huhhuh, onpa lämmintä. On lämmintä. Meinaa hiki tulla. Niin, nyt on tollanen niinku fore hysse ennemmin, tai tosi ylikääntävä. Joo, ja tuulee kivasti sinne niinku hysseen vastaan. Se eli on. 10 metriä heti pituutta lisää. Joo, 58. Sä heitit niin sonnet äsken kaikki pitkäksi. En heittänyt. Nyt mä heitin pitkäksi. Ja toi on vaikea toi fore saada tonne. Se on, joo. No, mulla on tossa pari salasta aset vielä. Hyvä. Oho. Mennään hei väylää pitkin, okay, eikö se ollut juttu? Siinä oli. Mennään väylää pitkin, mutta ei edes putin. Jep. Ei ole helppo saada menee tonne täällä sivutuulella. Oho. Flappati flap. Siitä. Hyvä yritys. Oh, se oli hyvä. Melkein jopa laiteosuma. Melkein. Tai sit se oli, mut me ei kuultu. Ei se kyllä ollut. Hyvä liito. No nyt pitkä kuin hauskan mikä. Hauskan näköinen. Oli hauska lento kyllä. Oi oi. Lipsästi. Lähti aikasi. Eikä. Rupeeksä kaipaa sun firejä? Eh. Ei tää tuuli, tää ei auta kyllä yhtään tähän väylään. Ei. Pitkä kuin saakeli. Oikein näköinen. Oi oi, väylää pitkin, kiitos. Tää on vähän semmonen skipin tyyppinen. Hyi, kui se ton. Siitä. Mene! Tosi lähellä. Oipa hieno. Talvifirma vaatii kaiken näköisiä erilaisia asetuksia ja välineistöä. Muistakaa käydä meidän TikTokissa, Instassa ja YouTube-shortseissa katsomassa. Meillä on siellä listaus, missä kerrotaan, että millaisia välineitä tarvii talvifribaan. Ja muista jakaa se video myös kavereille, nekin tarvii vihjeitä. Kaikki me tarvitaan niitä. Mikä täällä? Täällä on tämmösiä oranssia roskia. Mut siis sanotaan, että nämä oranssit roskat on paljon lähempänä koriin kuin noin punaiset roskat. Älä oo tommonen. A few moments later. Sitten. Kohti ääretöntä. Mä lasken, että multa puuttuu yksi, mutta mä avasin silmät ja mä löysin sen. Oikein hyvä juttu. Talvifripassa tarvii myös silmiä. Kyllä. Sieltä aurinko vähän pilkistää metsän takaa. Enää se ei näillä leveysasteilla kovin korkealle nouse, mutta kyllä se nyt kuitenkin tuolla taivaalla käy.
L3, 64 metriä. Korihan on jossain tuolla päin. Tuolta se varmaan tulee jostain näkyviin. Mä koitan ensimmäisen. Kyllä niin kuin Epe sanoit, että kyllä me vähän joudutaan nyt ehkä oikomaan tosta lisäkurvista. Ei hirveästi, mutta koittaa mennä mahdollisimman paljon väylää pitkin. Pientä juksasta. Vähän pientä juksasta. Ei se huonoa. No, mutta on se vielä lyhyt. Oh. Aika kovin saa kyllä heittää. Koita heittää yksi vauhdin kanssa. En tiedä, tuleeko siitä mitään. Kyllä sinne pääsee bäkkärille, joo joo. No, tuuli auttaa aika hyvin. Joo, tuuli auttaa tossa. Se on ihan alla, hyvä. Ei. Oho, pitkäksi. Hyvä. Right. Siinä oli hyvä haku. Antsa olisi voinut. Ei tähän myötyriin. Ei kun Antsa niin. Jäi kokonaan pois. Mä koitan nyt samaa kiekkoa, mutta mä koitan Antsallani. Joo. Bye! Bye bye! On siinä Clydea. Oh. No ei järjetön määrä. 40 metriä tuonne pellolla. Baby Shark! Hyvän näköinen. No se oli vähän suora, juu. Pari leopardia. Tuo pakko siirtyä vähän drivereihin. Mut eiks leopardi on midari? On, no se on totta. Joo, joo. Se oli hyvin väylää pitkin ainakin. Oi, oi, lähti aikasi. Se oli hyvin tuota ykkösväylää pitkin. Joo. Se on hänessä. Hyvän näköinen. Ei. Ujo. Yksi läppä ekodessu tähän väliin. Oho. Hauska. Sehän meni hauska linja, joo. Ensin lähti niinku flippaa oikein niinku yli, mut sit se vakautui. Hyi. Uksi vielä, sit mulle riittää. Juokse. Kätskämi. Joku saattaa kysyä, että miksi ihmeessä tommoset myöhäiselämänsä asteella olevat setämiehet perustaa uuden suomenkielisen Fripa-kanavan herran vuonna 2023. Niin. Vastaus on hyvinkin yksinkertainen. Ei meillä ole parempaa. Mitään muuta tekemistä. Ei ollut parempaa tekemistä. Ei. Me halutaan keskittyä tuohon Kauna-peliin ja sen julkituomiseen, mutta samalla kaikennäköistä muuta kontenttia tulee ilmoille. Niin kannattaa pysyä kanavalla, jos haluaa esimerkiksi semmoista mukavaa taustapulinaa semmoisen kotiradion korvikkeeksi. Kyllä. Sitä pulinaa nimittäin tulee. Tää just voittaa sen lumisateen telkkarissa. Jonnet ei ehkä muista, mut. Jonnet ei muista. Kaiken näköistä täällä on, mutta ei me kyllä oltu lähelläkään korjausummaa tällä kertaa. Ei tällä kertaa, mutta tää on yksi näistä vaikeimmista. Kyllä. Jatkamme. Siis mä olen saanut ääreisverenkierron aika hyvin palautumaan sen jälkeen, kun olen lopettanut tuon syöpäkääryleen imemisen ja savuttelun. Onko sä lopettanut kaikki kääryleet? No, kaalikääryleitä on harvemmin ollut tilanteessa, mutta joo, siis eihän mä oon kääryleihin koskenut 7 vuotta. Eipä niitä kääryleitä kyllä kauheasti tarvii. Ei tarvii. Kevätkääryleitä voi joskus kokeilla, mutta ei useasti. Hei, jos olette Salon suunnalla liikenteessä. Jaha, nyt niin tulee shoutout. Siellä on ihan käsittämätön ravintola. Se on joku Shuihin. Okei, se on Kaosuk. Mutta siis siellä on ihan käsittämättömät kevätkääryleet. Siis ne on, siis jo, minä en tykkää kevätkääryleistä. Noniin. Ja minä tykkään niistä kevätkääryleistä. Selvä. Lounaspaikka, eli auki vaan 11, olisiko ollut 2:30 tai 2 arkisin. Joten menkää arkipäivänä. Tää ei ollut maksettu mainos. Ja siis tää oli Salossa vai? Salossa, keskustassa ihan. Eli menkää Mäntsälään. Väylä 4, bar 3. Ei tullut e-kirjaita. 63. 63. Ainakin sanoo taulu. Siinä se on. Kyllä sinne saa heittää. Nyt mä annan ehkä Pyrtsillekin mahdollisuuden juksata vähän tässä linjassa. Joo, mä haluan koittaa kyllä
myös rystyjä, mutta joo, tässähän on sellainen, vaikka puut kasvaa, niin tuohon on jätetty pieni tommonen huijauslinja forelle. Mutta katsotaan, mihin päädytään. Petkele on kätevä, sillä saa naputeltua tämmösen... Teet sä tommosen poteron siihen? Mä teen tämmösen poteron tänne. Ei. Hei, mä heittäisin nyt, voitko väistää asiakunnassa. Sen? Asiakunnassa. Nyt taas tuuli ei kyllä auta tota haiseria ollenkaan. Oho, oli vähän liukas. Kannattaa heittää siitä poterosta. Heitikö se sisään? En ihan, koska tuuli painoi sen alas, mut... Joo, tää on vähän tällainen. Mä heitän vielä baby sharkin, kun sä et ole valmis. Ei se huonoa. No se oli ihan hyvä. Ai että, kun on mukava potero täällä. Oi kun lähti levelle. Ei riitä millään. Mä koitan nyt juksata vähän. Sun lähtee takajalka alta tuolta. Joo, se on ihan just näin. Se on ihan hyvä. Se on kans ihan hyvä. Sama lyhyt. Mä sitä mietin, että tää on fireväylä. Se on siinä. Ai! Oi! No et sä tarvii fireä tähän. Hyvä heitä. Kiitos. Kyllä mäkin pari fireä. Se näytti niin kivalta toi fore nyt. Jos mä mistään mitään tukee täällä. Ei oo helppo saada siihen sitä, joo. Nope. Vähän matalampi. Ei, se oli samanlainen. Ihan hyviä heittoja. Joo, joo. Okei. Kuninkuusajot menossa. Joo, tässä on tämmönen pujottelurata. Mä olen niinku Palanderin Kalle. Jonnet ei muista. Kyllä mä luulen, että urheilulegendat kuitenkin on tiedossa. Toivotaan ainakin näin. Kyllä sä oot ihan pikkasen lähempänä esimerkiksi sun kaikilla kiekoilla. Tää nyt oli ainakin ihan hyvä. Multigolfiahan tänne tultiin pelaamaan. Toi seuraava väylä on niin mun juttu, että... Kauna! Holarihaasteeseen Kauna. Joo, ja all right. Mä mitä? Mä haluun sut sonet. Tää ei oo millään tavalla reilua. Mä heitän kaikki sun dessut tonne ainakin Jordaniin. Mutta tää palvelee myös pyrtsiä, koska mun väkissä on tosi paljon alivakaita kiekkoja ja se voi heittää forella hysseen noi alivakaat kiekot, niin se voi saada samat tulokset tai jopa paremmat kuin mä niille sen soneilla. En oo yhtään samaa mieltä kyllä. Siis sä et halunnut mun zoneja, vaan sä poistit multa zonet. Kyllä mä halusin sun zonet. Ne kumpi sopii tähän helkkari hyvin. 44 metriä par 3. Kori on tuolla. Mä fleksaan tosta vähän zoneja tonne ja sit tonne. Ja pyrtsi ottaa hyssenillä mun kiekoilla tonne ja sit ne kääntää kori. Mä kuulin mainoksen, että täällä on 6 zoneja. 6. Plussit ja aapeli ja aivan. Pari bussi. Noniin, no mä aloitan Baby Sharkista. Noniin. Onks meillä joku määritelmä, kuin monta heittoa ihan vaan... Joo, niin kauan heitetään, että saadaan holari. Niin kauan heitetään, että saadaan holari, se on noniin. Just näin. Toi seuraava väylä on ollut mulle parempi holariväylä, mutta tarvii nää muutkin vielä holareita sitten. Kyllä. Tästä tulee hyvä juttu. No siitä tuli vähän alivakaampi vielä. Mitäs meillä on? Hei, meillä on täällä joku Aviar kolmonenkin vai? Se vastaa vähän sitä aeroa jopa. Et se linja, minkä sä sille annat, niin sen se pitää. All right. No niin, sitten mä annan sen linjan tonne ketjuihin. Koriin. No niin. En antanut. Me tehtiin sama virhe. Mä olen putilla. Se on totta. Sitten joo, Kojootti. Tää pitäisi olla tuttu kaveri. Näyttää hyvin tutulta. Oi! Just korin pituus täydellinen, on vähän korkea. Oli hyvä. Aero. Se on hänes. Olipa hieno. Oli hyvä, oli hyvä. Mä en nyt tiedä, mutta mä oletan, että nää on sieltä niinku alivakaamasta päästä. Olet väärässä. Tää oli täysin väärässä. Täysin väärässä. Mutta tähän on siis on kulunut. Tähän on oikeasti se on alivakaampi. Eli joo, tää on se jyrä. Mut se on tosi jyrä. Joo. Asiakunnassa.
Mä heitän tuon alivakaan, niin mä näen vähän osviittaa, että mitä tätä kuuluu kääntää. Toro taas nyt hei, mä löysin täältä tällaisen. No niin, löysit. Rasmus Toro. Olisiko se siinä? Feidi! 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 Oli hyvä linja. Drop, drop. Oi, oi. No, kyllä me jahdataan. Kyllä me jahdataan. Oi, joo. Rasmus, menee. Hui. Ei mennyt. Hyvä yritys. Ihan vierestä. Tämä on suora. No joo. Utsii pikkanen hysse. Onko se pitkä? Oi, oli vähän pitkä, mutta ei huono. Oliko se bussi? Se oli bussi. Ai, se oli bussi. Kojo ensin. Se on hyvä. Se on siinä. Vähän takaa. Oliko tää Rocky X3? Joo, se on aika vakaa. Joo, hyvä. Sekin näyttää hyvältä. Liitää liikaa. Joo. Vähän toi tuuli kova. Ehkä puskee sitä tuolla. Niin, se jopa vähän nosti jossain kohtaa. Mites nää sun kaverit menee nyt vakauteen? Tää on sieltä vähän alivakammasta päästä. Tää on niinku uudempi kaveri kuin se mun käyttöoranssi, mikä on täällä vielä käyttämättä. Niin. Siinä. Ei, kun aiku myyt. Droppas lopu. Droppas mun tunnelma ihan täysin. Ja vasemmalla. Ton sä tarvit vielä. Tää menee yleensä mukiin. Tää menee yleensä mukiin vissiin jo. Suora. Mä vähän liukastuin. Mut joo. Vähän pitkä. Aviaris kipille. No joo, ehkä se oli vähän matala. Minkä mä vielä heitän? Jonkun, ei kun vippetti. Eikö se ollut vippetti? Se on vippetti. Nonni. Täällä on putsi OS ja A2 jäljellä. No ne on sit vakaita. Joo. Ne ei lennä. Paitsi sisään. No se olisi hyvä. Okay. Pieni antse jopa tälle. Sille joo. Oi oi, oi ja päästin sen aikaisin. Jalka alta. Se ei ole niin vakaa. Ja tähän päättyy Kaunan disc golfin holarisarja. 3 sekunnin sääntö. Kiitos. 3 sekunnin. Oi kato, et sä heittänyt vielä. Ei, mä lämmitin kättä vastaan. Aa, silleen, no niin, joo. Otin linjat niin kuin vanha kunnon James. Joo. Skipillä. Ei, kun vähän... On se vakaa peli. On se vakaa, joo. Mut meillä oli hyvät jahtaukset, hei. Ainakin toi tuolla, toi kaveri. Toi Baby Sharkki. Juu. Niin, 44 metriä on vähän semmonen, että siitä tulee helposti jopa niinku vaikea heittää niin hiljaa, ainakin liitävällä kiekolla. Oliko se Aapeli tuossa? Se voi olla. Aapeli! Tuo, kato, kun se näin pitkällä voi tulla? Se on möyrinyt ojassa. Siis se on ringissä. Nyt me oltiin kyllä aika lähellä monta kertaa. Esimerkiksi noin. Tässä on hyviä iskemiä tässä korin vieressä. Monta. Siinä on aika lähellä, siinä ainakin. Joo. Se oli toi sun aeroheitto. Olisiko ollut? Viimeinen väylä. Vastatuuli, alamäki. Hysseflippi. Mitä tää oli? 61. Otetaanko heti sitten? Otetaan heti. Täällä on normaalisti on kutiteltu kori. Nyt on vähän liian leveä kyllä. Vähän ujokin. Voi voi. Oli liikaa paineita tossa. Huomaatko, että mä heitän aika paljon kuitenkin rystyllä nyt näitä holariyrityksiä? Kyllä, kyllä. Mä oon susta periaatteessa vähän ylpeä. Oi oi. Siinä oli hyvä liita. Se menee pitkäksi kuin mikä. Se vaan koukkaa taaksepäin. Ihan laaseri suoraan. Semmonen aero. Aivan. Aivan. No. 60 metriä alamäkeä, sä heitit satkuheitosiin. Kyllä. Parempi. Vähän lyhyt. On se vähän lyhyt. Puiskaa! Hyvä stoppi. Liitää turhaa. Mitä? Korin päältä joo. Aika hyvä heitto mulle. No
Mä koitin nyt heittää hitaampaa ja alaspäin, mutta en onnistunut kummassakaan. No se oli aika huono. Matala mä yritinkin, mutta ei noin matala. Ei se huonoa, mutta vähän leveä taas. Siis tää on tämmönen niinku... Pelaan pirkkuja. Niin, pirkkupeli, eli ei hyvä. Ei hyvä tähän päivään. Muutama rysty vielä ja sit mä koitan pari forea vielä. Oi. Pippetti vai? Joo. No se tolleen niinku dumppaa alas ja kauhea skippi. Ei vaan jotenkin saa nyt sitä oikeat etäisyyttä siihen. Vähän korkea taas. Mut se kuoli kätevästi. Siis joo, mut se jäi ujokseksi. Mulla on nyt 3 fireä jäljellä ja se on sit joku näistä. No mulla on 3 tästä tämmöstä hidasta forea. Skip. Oi, hyvä yritys. Se. Ei, kun sekin dumppaa alas. Pieni skippi siltä ja sisällä. Se on ujo vähän. No. Joo. Joo, niin se oli. Ei juma. Ei juma. Ei juma. No se. Olisiko se siinä? Vihdoinkin! Se vihdoinkin! Jaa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 
6 pikaheitto. Skoretus Usein. On suoritettu ja kiekko on korissa. Oranssi hidas kiekko. Tohon noin. Hyvää pörtsiä. Hyvää pörtsiä. Aika monta yritystä se vaati, mutta nyt ollaan siis lämpin, olihan meillä onneksi telineosumia jonkun verran kuitenkin, että ei ihan tyhjin käsi jouduta pois. Mutta sä tarvitset sen holarin kanssa vielä, hei. Kyllä mä tarvin, mä otan sen tuolla pääradalla sitten. Ota siellä, se on meinaa hyvä paikka. Siellähän lepää. Siellähän lepää. Mulla yks on tää suutakeppi tässä mukana, että nähdään mihin suuntaan mä oon menossa. Onko se tähtäin vai? Mikä se nyt oli? Mikä? Se kiekko. Otetaan se täältä. Oi oi, se on niin uuni lämmin kato, että... Ai että kuule. Puts OS. Se toimii Forelle ihan kivasti. Noniin, yes. Eli muistakaa hankkia Innovaa. Joo, ja Proditsia. Näin se on. Otetaan voiton maalia. Lämmintä kahvia. Skol. Skol. Erittäin hyvä suoritus Pyrtsiltä. Kivasti tommonen pieni jääki on tuonne viiksi jo saatu, niin siis on talsittu tunteja. Sen huomaa, että täällä on kyllä... Täällä on siis Pohjois-Navan tyyliset olosuhteet tällä hetkellä. Aurinko vähän tuolta pilkottaa vielä, kun se antaa meille valoa. Ja... Kyllä. Tämä oli erittäin kiva kierros. Oli. Kiitos tästä. Kiitos. Polarihaaste on suoritettu ja voisin sanoa, että harvat suorittaa sen heti ekassa videossa. Itse asiassa joo. Mieti, jos ei olisi kamerajännitystä ollenkaan. Niin mitä mieti, jos sulla olisi vaikka sellainen juttu, että sä keräisit niinku bagiin kiekkoja niin kauan, kunnes sä heität holarin. Niin, no... Ja sit sä et koskaan heitä sitä holaria. Niin. Sulla on 500 kiekkoa odottamassa siellä. Niin. Käykääs katsoa MHDG-kanava nimittäin. Holarihaaste on siellä edennyt aika mittaviin mittasuhteisiin. Me saatiin tää nyt suoritettua tälleen kivasti pakettiin, niin eiköhän muuta kuin jatketaan eteenpäin. Kiitos kun tulit katsomaan meidän video, kiitos kun katsoit loppuun saakka. Ja tuu mukaan ensi videolle, siellä tulee jotain hauskaa tapahtumaan. Toivottavasti lisää. Holari. Joo, toivottavasti muutamakin. Ja jollei holareita niin, ja semmosia hyviä suorituksia, niin sieltä tulee ainakin kauna. Lisää kaunaa. Lisää kaunaa. Tila kanava ja pysy mukana. Nähdään. Se on moro. Moro.